Ja siinä se Ari nyt väsyttää meidän ekaa kalaa, että vielä ei ole tieto, taitaa se siika olla. Katsotaan kuin käy. Oho, onpas siellä potkuu, ei näytä siialle. Onks meillä hauki? Rauhallisesti, ammattimiesmäisesti. Pro-työssä. Toivoisin, että saataisiin ylös. Kyllä se siika luulisi olevan. Kyllä se. Tuntemuksia. Keskittyy työhönsä ammattilainen, ei anna sivullisten turistien häiritä tyhmillä kommenteillaan. Tulehan meillekin nyt vähän dataa, että millä saadaan. 11 metriä meillä on vettä, meillä on hauki, niinpä se vähän vaikutti sille. No, meillä on siinä kiloinen hauki.